Tässä on perinteinen säädettävällä varrella oleva kävelykeppi, eli siitä voidaan itse säätää noin 2,5 sentin välein tätä kävelykepin pituutta. Eli pituutta säädetään ottamalla tämä pois ja sen jälkeen liuuttamalla oikeaan kohtaan ja laittamalla takaisin. Ja mikä on sitten oikea pituus tälle kävelykepille? Niin oikea pituus katsotaan niin, että seisotaan oikeat kengät jalassa ja käsi rennosti näin. Ja se kellon korkeus olisi suunnilleen sitten se oikea korkeus sille kävelykepille. Eli käsi jää pienesti tälleen. Ja tosiaankin kävelykeppiin saa myös sen kaiverruksen. Eli tänne voidaan kaivertaa sitten pitkittäissuunnassa vaikkapa puhelinnumero tai sitten nimi, esimerkiksi Hannu 70 vuotta, tai sitten nimi, päivämäärä. Minkälaisen ohjeistuksen sinne sitten haluaakaan laittaa. Et jos kävelykeppi vaikka unohtuu jonnekin, niin puhelinnumero on myös ihan suosittu. Ja mustassa kävelykepissä kaiverus tehdään sitten tähän näin. Eli säädeltävällä varrella oleva kävelykeppi, johon voi myös hankkia sitten jääpiikin.